Alright, eli ensimmäinen pelivideo alan tehdä sitä Skyrimista. En ole pelannut aikaisemmin Skyrimia, paitsi kerran Neekeksen kanssa, jolloin sytytin pupun vahingossa palamaan. Mutta katsotaan, mitä tapahtuu. Luultavasti mulla tulee olemaan erittäin paljon vaikeuksia kontrollien kanssa ja vähän kaiken kanssa, koska mä en ole pelannut hirveästi yhtään mitään. Okei, valitaan rotu, luulisin. Mahtavaa. Jos ei parempaa tunni, mä oon turri. Tällainen normaalin näköinen, tylsää. Miksi nää näyttää näin hassuilta? Okei. Miten noi sun kulmakarvat edes toimii? Eiks painovoima jotenkin vaikuta niihin? Livsko-ihminen, mahtavaa. Noin. Voi olla... Jos mä menen tällä lisko-ihmisellä, joo. Täällä ei voi pelata ruiveloilla. No ei kyllä läskeilläkään. Ilmeisesti täällä ei sitten oo ruiveloita eikä läskejä. Ei sitten. Mä voin laittaa tän naamaan mutaa ja valita minkä väristä se muta on. Onks tää se Mara? Ilmeisesti. Approach, my child, and choose where your new life shall begin. En minä mikään sotilas oo. Vanilla Start. Okei, Kingshamaan. Ei mun tuota vissiin pitäis Kingshamata vaan kaikki muut. Okei. Haluan paeta tästä sellistä. No. Sitten mä en voi oikeastaan syyttää. Minä varmaan haluan paeta tästä sellistä. So be it. Voinko mä lyödä tuota? Eli mä voin lyödä sitä, mutta mun käteen sattuu. Mä en osaa. No, mitä vittua mä sitten teen? Tää edelleenkään vastaa mihinkä se soihtu katos. Tunniks se vaan takapuoleen vai mihinkä se katos? Se helvetissä on mun soihtu. Alkemia? No, alkemia kyllä varmaan selittää mihinkä se katois.